Tällä videolla esitellään Alivibrio Fishery ekotoksisuustestin periaatetta ja käytännön toteutusta sekä puhutaan yleisesti biotestien hyödyntämisestä riskin arvioinnissa. Alivibrio Fishery on meriympäristön bioluminisoiva bakteeri, jota on laajasti käytetty ekotoksisuustesteissä. Valobakteerit tuottavat valoa, jonka määrä voidaan mitata luminometrillä. Myrkylliset haitta-aineet vaikuttavat valobakteerin aineenvaihduntaan, jonka seurauksena valontuotanto heikkenee. Testin on todettu osoittavan hyvin erityyppisten haitta-aineiden toksisuuden. Lisäksi sen on havaittu korreloivan korkeammilla eliölajeilla, kuten kaloilla tehtyjen toksisuustestien kanssa. Testi on nopea ja kustannustehokas toteuttaa. Valobakteeritesti on kehitetty alun perin vesinäytteelle, mutta testistä on myös tehty niin sanottu kineettinen versio. Kineettinen versio soveltuu esimerkiksi sedimentti- ja maaperänäytteille tai likaisille vesinäytteille, kuten jätevesille. Kiinteistä näytteistä, kuten sedimentti- ja maaperänäytteistä, valmistetaan vesisuspensiot sekoittamalla näytettä veteen esimerkiksi 10 tai 20% massasuhteessa. Näytteiden pH tulee olla lähellä neutraalia, eli käytännössä 6 ja 8,5 välillä. Tarvittaessa näytteen pH-arvo säädetään sopivaksi. Liian hapan tai emäksinen ympäristö voi vaikuttaa bakteerien valontuotantoon. Näytteessä tulee olla myös riittävästi happea. Koska Alivibrio Fishery on meriympäristön bakteeri, tulee myös näytteiden suolapitoisuus säätää lisäämällä näytteisiin natriumkloridia. Näytteiden natriumkloridipitoisuus tulee olla 2%. Testiä varten on saatavilla valmiita bakteerikittejä. Kylmäkuivatut bakteerit säilytetään pakastimessa. Bakteerisuspensio valmistetaan sekoittamalla laimennusliuos bakteerien joukkoon. Tämän jälkeen bakteerien annetaan stabiloitua ensin noin 4 asteessa vähintään puoli tuntia, jonka jälkeen niitä pidetään 15 asteessa inkubaattorin avulla. Testit tulee tehdä saman päivän aikana. Mittaukset voidaan tehdä näytteestä suoraan tai näytteestä voidaan valmistaa laimennossarjat. Eri laimennosten mittaaminen mahdollistaa erilaisten toksisuusarvojen, kuten EC50-arvon tai alhaisemman vaikuttavan pitoisuuden laskemisen. Käytettävä näytemäärä on pieni, vain 200–500 mikrolitraa. Jokaisesta näytteestä tehdään rinnakkaiset laimennossarjat. Näytteiden lämpötilan annetaan tasaantua 15 asteeseen ennen luminisenssin mittausta. Testin toiminta varmistetaan kontrolli- ja referenssinäytteellä. Kontrollina käytetään puhdasta 2% natriumkloridiliuosta. Referenssinä käytetään myrkyllistä ainetta, jonka toksisuus tunnetaan, kuten esimerkiksi diklorifenolia. Bakteerien valontuotto mitataan luminometrillä. Näytekyvetti asetetaan luminometriin, joka annostelee bakteerisuspension kyvettiin. Luminometri alkaa mitata valon määrää välittömästi bakteerilisäyksen jälkeen ja valontuottoa voidaan seurata mittausohjelmasta. Valon määrä mitataan uudelleen kontaktiajan jälkeen. Tyypillisesti kontaktiaika on 30 minuuttia. Valontuoton maksimiarvo saavutetaan parin sekunnin päästä bakteerin lisäyksestä. Kontrollinäytteessä valontuotto pysyy tasaisena, kun taas myrkyllisessä näytteessä valon määrä alkaa välittömästi laskea. Ympäristönäytteissä valon määrä on yleensä alhaisempi kuin kontrolliliuoksessa näytteiden luontaisesta väristä johtuen, mutta käyrän muodosta nähdään heikentyykö valontuotto toksisuuden seurauksena. Luminometri antaa tulokset valon yksikköinä. Tuloksista lasketaan inhibitioprosentti eli valontuoton väheneminen kontaktiajan aikana alkutilanteeseen verrattuna. Valon määrä voi muuttua luonnollisista syistä johtuen hieman myös kontrollinäytteessä. Tämä huomioidaan kontrollinäytteen tuloksista laskettavan korjauskertoimen avulla. Näytelaimennoksista voidaan laskea niin sanottu EC50-arvo, eli pitoisuus, jossa valontuotto on heikentynyt 50%. Laimennossarjan tuloksista saadaan selville myös vaikutukseton pitoisuus, jossa valontuoton heikentymistä ei havaita. Tuloksia voidaan hyödyntää haitallisten aineiden kokonaisvaikutusten arvioinnissa, kemiallisten pitoisuusanalyysien sekä mahdollisten ekologisten kartoitusten ohella. Kemiallisten pitoisuusanalyysien rinnalla ekotoksisuustestit antavat tietoa eri haitta-aineiden yhteisvaikutuksista ja biosaatavuudesta. Biotestit tulee aina tehdä useammalla eliölajilla ja trofiatasolla, sillä lajien välillä voi olla herkkyyseroja haitta-aineiden vaikutuksille.
Esimerkiksi jätevesien myrkyllisyyttä testataan yleensä akuuteilla vesikirppu-, levä- ja bakteeritesteillä. Lisäksi on olemassa testejä pitkäaikaisten vaikutusten arvioimiseen. Maaperänäytteille tyypillisiä testejä ovat muun muassa lierotestit ja kasvien itämis- ja kasvutestit. Biotestien käyttöä suositellaankin yhä enemmän osaksi ympäristöriskin arviointia sekä päästöjen monitorointia, erityisesti silloin, kun päästö tai huuhtouma koostuu monista erilaisista aineista eikä kaikkia yhdisteitä tunneta.